Meillä on tässä systeemisen lastensuojelumallin pilottikunta Sodankylä ainakin mukana, tai on tietenkin muitakin kuntia, mutta meillä on kommenttipuheenvuoro Sodankylästä. Raija Kumpula, sosiaalityön johtaja. VS-johtaja, joo. Niinpä tietenkin, kun me just sammutin. Just ne katoista, että se sammutin. Mutta meillä on sillä aikaa tässä jotain hyvä. Joo, olen tosi ihan, myös kouluttajakoulutuksen käynyt, ja tässä onhan pari viikkoa sitten saimme Rovaniemen tiimin koulutettua ja valmistautumaan nyt sitten kouluttajatyöparini Maria Nurkinon kanssa sen Sodankylän tiimin kouluttamaan ensi vuonna, ja meillä on siitä tammikuussa tulossa info ja sitten helmikuussa ja maaliskuussa varsinaiset koulutukset. Joku Petteri lähti, mutta tosi oli mukava kuulla, että yliopisto kouluttaa näitä lastensuojelun tulevia työntekijöitä ja myös niitä yhteistyökumppaneita, sitten näitä luokan opettajia. Se kirjaa kaikenlaista pitkin päivää, mutta mennään vähän. Joo. Eli meillä prosessi on käynnistynyt huhtikuussa. Huhtikuussa tänä vuonna sehän on sitä keskustelua eri areenoilla, pidetään sitä puhetta yllä ja asiaa lämpimänä, että ihmiset sille syttyy ja sen sitten pikkuhiljaa omaksuu. Ja työn organisointia on tehty kanssa matkan varrella ja ehkä tuo Sodankylä on semmoinen pieni kunta, että siellä semmoisilla pienillä muutoksilla sitten voihan saada, kun monta pientä muutosta tehdään, niin sitten saadaan vähän tilaa sille lastensuojelun työlle ja myös sille, että se asia menisi sitten sinne naapuritonttien työntekijöille myös. Uutena olemme kehittämässä lanseerannut tämmöisen perhesosiaalityön, ja viime viikolla sitä meidän perheneuvolan sosiaalityöntekijä täällä kanssa on, niin puhuimme perheneuvolan kanssa, että miten perheneuvola kytkeytyy tähän perhesosiaalityöhön nyt sitten tulevaisuudessa. Joo, no tässä jatkuu sitten vähän työntekijöiden näkökulmasta ja asiakkuuksista luopuminen voi olla joskus vaikeaa, vaikka se tuntuu, että se olisi mukava, kun niitä asiakkaita olisi vähempi, mutta se on jännä juttu. Siinäpä niitä. Tosiaan tuo infopiethän vähän laajempana. Ja tämähän ellään niin tähän systeemisen toimintamalliin periaatteisiin kuuluu, että ei tämä valaamis ole varmaan koskaan, että tämähän on semmoinen prosessi ja yhdessä tätä tehdään. Tuossa on aikataulutusta on ja vähän sitä, miten on suunniteltu sitä. Toteutettavaksi. Kuitenkin niin, että siinä meidän perustiimissä olisi lastensuojelun sosiaalityöntekijät ja sitten tämä perhesosiaalityön sosiaalityöntekijä ja perheneuvolan sosiaalityöntekijä ja kliinikot. Meillä on ratkaistu nyt tuolla tavalla. Ja koordinaattoria nyt tällä hetkellä on varmaan ajatus sellainen, että sitä ei erikseen siihen nimetä. Se on vähän resurssikysymyskin, mutta myös tarkoituksenmukaisuuskysymys. Tärkeintä se on, että joku koordinoi sitä tai asiat tulevat koordinoitua. Että sehän siinä on se pointti. Ja sitten vähän, että on tämmöinen perustiimi ja sitten se tiimi rakentuu tapauskohtaisesti aina sen asiakkuuden perusteella. Ja sitten meillä on vireillä tämmöinen perheterapeuttinen työnohjaus, että hankittaisiin tähän tiimityöskentelyn tueksi ja täytyy katsoa, että miten se kytkeytyy sitten siihen niihin tiimipalavereihin vai onko se erillinen työnohjaus
Mutta siitä meillä on ensi viikolla tulossa yksi yksityinen perheterapeutti esittelemään keskustelemaan. Ja tuo asiat rakentuvat tekemisen myötä ajan kanssa, niin sehän tässä on niin mukava, kun ei tässä tarvitse olla vielä mitään valmista, että eikä tätä niin kuin yksin kukaan tehdä, vaan porukalla. Ja sitten nämä muut liitännät, nämähän on tosi tärkeitä sitten, että miten tämä kytkeytyy siihen muuhun toimintaan siellä kunnassa. Tuossa on vähän noita asioita laitettu. Ja jotenkin niitä peruspalveluita vain täytyy lisätä ja niitä resursseja suunnata sinne perustasolle. Se on vähän semmoista riskaapelin hommaankin välillä ja vaatii rohkeutta, mutta kyllä se sitten vain palakitteen ja pieniä korjausliikkeitä, pieniä muutoksia, että ainakin niin kuin miettelen Sydänkylän mittakaavassa, meillä ei ole tähän hirveästi ylimääräistä resursseja käytettävissä, että semmoista työprosessien tarkastelulla ja tämmöisillä kaikilla yritetään saada sitä työtä semmoiseksi, että se prosessi sujuisi hyvin. Tiedottaminen on tietenkin aina, että miten tästä tiedotetaan ja missä kunnossa me en kyllä uskalla käydä katsomassa tänä päivänä missä kunnossa. Meidän nettisivut on sosiaalipalveluiden osalta. Meillä on niin paljon muutoksia tullut ja toisaalta niitä on tulossa, että ei niitä nyt ihan joka viikko viitti käydä siellä päivittämässä, mutta se on iso asia aina tämä tiedottaminen. Sitä ei ole koskaan niin kuin liikaa. Eli te aloitatte silloin 2018. Joo, kyllä. Ja varmaan meillähän on semmoinen pohja olemassa, että meillähän on lastensuojelupalaverit ollut aina viikoittain vuosikausia ja siinä on se kokoonpano vähän vaihdellut. Ja että niin kuin siihen rakennetaan sitten tämä tiimi, että siinä tulee vähän sitten muutosta siinä, ketä siihen tiimiin osallistuu. No voiko kysyä, millä fiiliksillä työntekijät lähtee? Toistaiseksi kysymys. Niin, Kaisa kysyi, että millä fiiliksellä työntekijät on lähdössä. No fiilis on pääosin myönteistä, mutta tietenkin sitten tuossa sivutin aika nopeasti sen dia, missä oli justiin tätä työntekijätason asennetta ja suhtautumista. Niin kuin täällä on puhuttukin sitä, että tässä on kyse ajattelutavan muutoksesta ja asenteista, niin tietenkin on sitten niitä eroja meissä ihmisissä yleensä muutoksiin suhtautumisessa ja sillä lailla, mutta ei ole kukaan kyllä kieltäytynyt eikä ole tullut semmoista, että en halua enkä lähde. Mutta juuri tämä, että tätä puhetta täytyy pitää yllä. Vielä kysymys, että mitä ajattelet, millä fiiliksillä asiakkaat lähtevät? Joo, Kaisa kysyi, että millä fiiliksillä asiakkaat. Tuopa onkin hyvä kysymys ja jännä kysymys, että aika näyttää. Aika näyttää. Uskoisin, että hyvällä, koska eihän tätä muuten oltaisi täällä meillä toteuttamassa ja kouluttamassa, jos tästä ei olisi maailmalla. Ja tuolla Mäntsälässä nyt lähinnä sitten on niitä hyviä kokemuksia, niin uskoisin, että ainakin pääosa asiakkaista tästä. Tietenkin asiakkaitakin on monenlaisia ja asiakkuuksia on erilaisia, että voihan se tietenkin sillä lailla vähän vaihdella, mutta uskoisin, että kyllä tämä tulee ihan tarpeeseen. Ja on ollut kentällä semmoinen fiilinki, että ei tämä niin kuin näin voi jatkoa, että mä oon työntekijä, että kyllä tähän täytyy jotakin muutosta tulla ja vähän erilaista ja uutta. Joo. Kiitos Raija. Joo, kiitos Raija. Kuultiin vähän pilottikunnan näkemyksiä. Siirrytäänkö seuraavaksi kulttuuriseen näkökulmaan? Niin pyydänkin tänne Sarita Kämäräisen saamelaiskäräjiltä. Olepa hyvä. Kiitoksia.
kiitoksia. Olen tosiaan Sarita Kämäräinen ja työskentelen Suomen saamelaiskäräjillä sote-asioiden parissa. Ja tässä muutamia kommentteja saamelaisten osalta esitän. Tämä on aika ajankohtainen asia saamelaisten näkökulmasta, että saamelaiskäräjien tulee tällä hetkellä enenevässä määrin yhteydenottoja saamenkielisen lastensuojelun kehittämiseksi, että sille on olemassa niin kuin suuri tarve. Saamelaislapsilla on tuolla saamelaisten kotiseutualueella erityisiä kielen ja kulttuurin liittyviä oikeuksia. Ne liittyy erityisesti päivähoitoon ja opetukseen. Ja näistä oikeuksista saamelaislapsilla on käytännössä mahdollisuus nauttia vain siellä saamelaisalueella. Eli tämä tarkoittaa suoraan sitä, että jos lapsi sijoitetaan saamelaisten kotiseutualueen ulkopuolelle lapsen lastensuojelutoimenpiteen johdosta, niin myös katkeaa mahdollisuus nauttia näistä saamelaislapselle perustuslainkin mukaan kuuluvista oikeuksista. Ja tämän vuoksi saamelaisten lasten osalta tämmöinen ennaltaehkäisevä työ ja matalan kynnyksen palvelut on tärkeä. Ja tämän toimintamallin hyvä puoli saamelaisten näkökulmasta. Tämän toimintamallin hyvä puoli saamelaisten näkökulmasta on se, että lapsia tässä pyritään auttamaan siellä ihan omassa ympäristössään, jossa he elävät. Ja ottamaan sitten lisäksi huomioon myös niitä lapsen kulttuurisia taustoja ja perhetaustoja. Saamelaisilla on tämmöisiä erinäisiä kulttuuriin liittyviä taakkoja, jotka näiden lastensuojelussa työskentelee myös hyvä ymmärtää ja hahmottaa. Ja sitten tämmöisiä niin kuin haasteita saamelaisten näkökulmasta tähän toimintamalliin on se, että miten turvataan saamen kielen ja kulttuurin tuntevan henkilöstön saatavuus ja myöskin tämä henkilöstön koulutus. Ja toki pitää muistaa myös tämä saamenkielisen henkilöstön työssä jaksaminen ja työhyvinvointi. Ja lisäksi pitäisi kouluttaa tämmöisiä sijaisperheitä saamelaisalueella, koska tällä hetkellä niitä kouluttaminen on keskittynyt kaupunkeihin. Ja niitä tarvittaisi sitä saamelaisten omassa yhteisössä. Tässä on tämmöiset päällimmäiset huomiot saamelaislasten näkökulmasta. Kiitos. Kiitos Sarita. Varmaan on totta, että tämän kielen ja kulttuurin ja lastensuojeluun liittyvien kysymysten ja osaamisen osalta on varmasti paljon vielä tehtävää. Mennään sitten Lapin Lappeen perhekeskustoimintamallin hankkeeseen ja minä pyönkin tänne meidän projektipäällikön Kaisa-Maria Rantajärven kommentoimaan tämän päivän saldoa. Joo, kiitos. Me tuossa aamupäivän aikana ja oikeastaan nyt iltapäivän aikana muutamia huomiota laitoin niin itselle ylös tuohon ja toivottavasti pysyy nyt järjestyksessä sitten. Mutta se minunkin taustahan on se, että me tuolla eri kunnissa tehnyt sitä lastensuojelutyötä kohta vuosikymmeniä. Että sillä tavalla niin tämä lastensuojelun kenttä on itselle aika lailla tuttu ja tietenkin viimeiset 10 vuotta, tai reilu 10 vuotta, kun sitä on katsonut sitä esimies työn näkökulmasta, niin siellä on aika paljon semmoisia asioita noussut esiin, joita on miettinyt, että miten nämä voitaisiin toisen tehdä. Mutta ehkä se päähuomio, mikä itsellä nyt on tässä hankeaikana, mä olen huhtikuun alussa aloittanut tässä hankkeessa, niin liittyy siihen, että me puhutaan hirveän monilla termeillä, me puhutaan sitä monitoimiaisuudesta, me puhutaan lastensuojelun systeemisestä toimintamallista ja jotenkin ajatellaan, että se on ehkä tämmöinen täysin uudenlainen tapa ajatella näitä asioita, ja mitä sitten ajattelen sen niin, että se ei välttämättä ole täysin uudenlainen. Et meillä on puhuttu tästä verkostoyhteistyöstä jo varmaan 20 vuotta. Meitä on koulutettu dialogisiin menetelmiin monissa kunnissa, tai oikeastaan suurimmassa osassa kuntia.
suurin osa henkilöstöstä ihan sieltä varhaiskasvatuksesta ja koulupuolelta lähtien. Ja se tietenkin panee niin itse miettimään sitten, että no, mikä siinä on, että me ei osata sitä yhteistyötä edelleenkään tehdä. Että meidän pitää vain näitä uusia malleja niin kehitellä koko ajan ja ehkä muuttaa pikkusen sitä nimeä sille, millä tavalla me työskennellään. Ei tietenkin itse ajattele, että meidän pitäisi nyt ihoja viime päästä niistä sanoista tekoihin, eikä vaan niin miettiä, että miten tämä niin mahdollisuus. Tässä perhekeskustoimintamallissa on tietenkin se ydinajatus on siinä, että me pystyttäisiin lasten ja perheiden tilanteisiin vaikuttaa mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Ja jotenkin me niin näen, että kun me puhutaan systeemisestä lastensuojelumallista kuitenkin tänä päivänä, niin systeemisyys pitää ulottua myös sinne perhekeskustoimintamalliin. Eli että me siellä osataan eri toimijoiden kesken tehdä sitä tiivistä yhteistyötä ja ottaa se asiakkaiden näkökulma huomioon. Ja meillähän on tässä hankkeessa nyt niin syksyn aikana rekrytoitu näitä kehittäjäasiakkaita ja valmennukset on suoritettu loppuun ja meillä on tosi hyvä porukka siinä nyt mukaan. Et mielipiteitä on tullut ja toivottavasti saadaan niitä asioita eteenpäin vietyä. Me ollaan tämän hankkeen aikana nyt käyty näitä kuntakierroksia silloin keväällä ja jatkettu syksyllä seutukuntakäyntejä. Niissä on hyvin vahvasti minusta tullut esille se viesti, että tämä lastensuojelu pitäisi ottaa vähän niin kuin laajemmille harteille. Aamupäivällä tuli minusta esille se, että meillä on niitä kuntia, joissa on vain yksi tai kaksi sosiaalityöntekijää ja muutakin henkilöstöä tosi vähän. Niin kyllä se käytännössä tarkoittaa sitä, että meidän on pakko niin kuin täällä Lapin alueella jotenkin organisoida tämä kuvio niin, että meillä niitä osaajia on sitten vähän laajemmilla alueilla. Ja pystytään sitten näitä toimintamalleja viemään ylipäätään eteenpäin. Et henkilöstön saatavuudessa on tietyillä alueilla nyt jo aika isoja ongelmia. Ja vaikka ajattelee, että Rovaniemi esimerkiksi on iso kaupunki, niin ei siis sitä tarkoita, että tänne välttämättä sitä osaavaa henkilöstöä on kovin helppo saada. Et ainakin Rovaniemen kaupungilla niin siellä on ihan selkeästi sellainen sukupolven vaihtus tapahtunut, että vanhat konkarit jää vähitellen eläkkeelle ja tulee sitten suoraan yliopistosta niitä työntekijöitä sinne tilalle. Ja oikeastaan yksi sellainen tärkeä asia, mikä minusta on tullut jo tänään esiin, mutta jota ei voi niin olla liikaa painottamatta, on tämä psykiatria ja lastensuojelun välinen yhteistyö. Eli siinä on edelleenkin aika isoja haasteita. Että me saadaan niin se yhteys jollakin tavalla niin toimimaan. Meillä on olemassa hyviä käytäntöjä, mutta ne ei välttämättä toimi joka tilanteessa. Ja tuossa kun Anna puhui tästä tiedekuntien välisestä yhteistyöstä, niin jäin vain miettimään sitten sitäkin, että olisiko tässä niin lääketieteen tai hoitotieteen ja sosiaalityön aikakäynnistä jo sellainen keskustelu, että me osattaisiin puhua enemmän samoilla käsitteillä tai ymmärrettäisiin ehkä paremmin toinen toisiaan. Ja tietenkin itsellä ehkä semmoinen perusajatus on tuolla taustalla, silloin kun mä vuonna 1986 aloittanut nämä sosiaalityön opinnot, niin siellä yksi tämmöinen perusajatus oli, että sosiaalityön tehtävä on tehdä itsensä tarpeettomaksi. Ja tässä kun on työskennellyt vuosikausia, niin ei ainakaan vielä sitä tilannetta ole tullut, mutta toivotaan, että se tässä vähitellen tulisi. Kiitos. Joo, kiitos Kaisa-Maria. Siirrytään eteenpäin. Siirrytään järjestön näkökulmaan ja niin pyytäisinkin tänne Lapin ensi- ja turvakodin palvelupäällikkö Kaija Salmirinne eteenpäin. Tervetuloa. Kiitoksia ja tervehdys tuolta järjestömaailmasta Lapin ensi- ja turvakoti ry:stä. Kaisa tuossa minut jo esittelikin. Tämä oli minulle tämmöinen vaativa erityistä sun tehtävä, kun tuossa aamulla tullessa kokoukseen sain tietää, että tämmöinen kommenttipuheenvuoro on. Mutta sitten tämä oli vielä piinaavaa odottaa, että milloin oma vuoro tulee. Mutta se oli oikeasti onnellista, koska sitten mä pystyn vastaamaan niihin, mitä tuossa jo vähän kysyttiin. Eli meidän yhdistyshän toimii tosiaan Rovaniemellä, mutta palvelee kaikkia lappilaisia ihmisiä. Että siinä mielessä en voi sanoa, että onko meillä
minkä ikäisiä muita. Meillä on kaiken ikäisiä. Ja tuota, se, mitä me ollaan nyt myöskin Ensi- ja Turvakotien liitossa ja yhdistyksessä mietitty, että no mihinkäs me kuulutaan tässä uudessa sote-mallissa. Me kuulutaan kaikkiin niihin tasoihin, että meillä on aika paljon perustasoa tukevia palveluja, matalan kynnyksen palveluja, joihin voi tulla joustavasti nimettömänä, helposti lähestyttäviä palveluja, ja missä STA on meillä rahoittajana. Ja sittenhän meillä on näitä erityispalveluja, myös lastensuojeluperhetyötä, Alvari-perhetyön nimellä on tässä Rovaniemellä, ja sitten esimerkiksi päihdekuntoutusta, avopalvelua, ja sieltä löytyy, ja sitten myös vaativan tason turvakotipalveluita näin. Samoin niin kuin pidäkiinihoitojärjestelmässä Talvikki on näitä meidän vaativia palveluja. Mutta se, mikä me nyt tuodaan, me tuodaan varmaan semmoinen hyvä voimavara resurssi näille kaikille palveluille. Ehkä se valinnanvapauskin tulevaisuudessa. Ja me tuodaan kansalaisnäkökulma, sitä tietoa. Ehkä se välittyy myös meidän kautta sinne maakuntapäättäjille tai nyt kuntapäättäjille. Sittenhän me tuodaan vapaaehtoiset. Meillä yhdistyksessä toimii 30 arvioksi, luku vaihtelee, mutta että vapaaehtoisiakin toimii siellä. Ja sitten me tuodaan myös vertaistyöllisiä mahdollisuuksia. Ja täällä Rovaniemen seudulla ja Lapissa on paljon muitakin järjestöjä, jotka tuottavat vertaistyöllisiä palveluja. Et me ollaan aika mielenkiintoinen resurssi tässä järjestömaailman tuottamaan sinne kuntien palveluiden rinnalle. Ja ehkä meidän näkökulmasta tämmöinen toimiva, jos se nyt on se systeeminen palvelu, mitä nyt kehitellään, niin sehän on mahdottoman hyvä asia. Siis sehän käsittää se palveluohjaus, että meidänkin palvelut ovat teidän käytettävissä. Että siinä mielessä meidän tehtävä on tietenkin tiedottaa hirveän hyvin kaikista meidän palveluista ja markkinoida niitä. Melkoisia markkina-ihmisiä ollaan tässä jo oltukin. Sitten varmaan sekin vielä, että kyllä me niitä etäyhteyspalvelujakin ollaan kovasti kehitetty, mutta vielä asiakkaat ei ole täydellisesti löytäneet niitä, että siinä vielä pitäisi tehdä kansalaisten kanssa tosi paljon töitä, että uskaltautuisivat tulla esimerkiksi ottamaan kriisiapua, kriisikeskustelutukea myös etäyhteydellä. Että ei se ole sen kummempaa kuin olet kotona ja otat Skype-yhteyden. Meillä toki on tietoturvalliset aasit. Että sillä tavalla, kun vaan saataisiin nämä kansalaisetkin myös ymmärtämään, että etäyhteys on mahdollisuus. Ei kuitenkaan korvaa tietenkään sitä kasvokkaan palvelua ja sitä läsnäoloa, mutta on sitä, mutta onlinesti. Mä nyt en tiedä oikeastaan muuta tässä kertoa, että sillä tavalla ollaan paljon matkassa ja halutaan olla matkassa. Kiitos niille, jotka on näitä palveluja koonneet. Joo. Kiitos Kaija. Teillä on jo hyvin hanskattu, kun te olette sisäisesti teidän organisaatiossa määritellyt nämä perus-, erityis- ja vaativat palvelut. Hyvä kuulla se. Hei! Nyt yllätys, siirrytään Länsi-Pohjaan ja mennään vähän tänne psykiatrian, nuorisopsykiatrian puolelle. Ja mulla olisi täällä tämmöiset nimet kuin Riitta Södervall ja Sirkku Maikkola. Jääkö se sinne? Niin, jos te aloitatte vuoropuhelun. No ei päästetäkö yksi kerrallaan, niin katsotaan minkälaisen koosteen saatte. Ole hyvä. Joo, kiitos tosiaankin. Mä olen osastonhoitaja Riitta Södervall. Olen Länsi-Pohjassa ollut 38 vuotta, eli olen ollut kehittämässä sitä avoimen dialogihoitomallia. Muistan elävästi Seikkulan Jaako ja kumppanit, kun aloitimme ensimmäiset verkostokokoukset. Siihen liittyy tosi mukavia, koomisia muistoja. Tosiaankin nyt ruokataululla Teija pyysi, että jos Länsi-Pohjastakin joku meistä jompikumpi sanoisi muutaman sanan. Tosiaankin tämä perhekeskustoimintamalli ja se systeemisyys, niin sehän on meille tuttua. Ja niin kuin tosiaankin itse muistaa jo 80-luvun alkupuolella ennen kuin lähdin erikoistumaan psykiatrian sairaanhoitoon, niin
muistan niitä verkostokokouksia, missä oli Tornion sosiaalipuolen ihmisiä mukana. Pidettiin terapiatalossa isoja semmoisia verkostokokouksia, missä mietittiin yhden perheen lapsen huostaanottoa, jossa oli mummot, vaarit ja kaikki mahdolliset. Se oli varmaan lähelle sitä läheisneuvontapitoa, mitä sitten myöhemmin Hansel ja Seikkula kirjoittivat. Et sillä lailla niin tuossa koko ajan tämä puhe muuttui, kun tässä oli näitä kommentteja, niin itse asiassa minä haluaisin myös niin psykiatrian puolesta puhua, että niin pakko meidänkin on muuttua. Jos sosiaalityö muuttuu, niin meidänkin edelleen pitää tarkastaa näitä meidän lähtökohtia, miten me ollaan perheiden kanssa ja asiakkaiden kanssa tekemisissä. Ensinnäkin aikuispuolella me tahuamme unohtua lapset puheeksi. Eli ottaa puheeksi, että miten se perheen lapset siellä jaksaa, jos äiti ja isä tai jonkin kumpi on asentaja. Ja varsinkin, jos on päihde ja huume perheestä kysymys. Se on todella tärkeää, ja vaikka kuinka me ollaan edistyksellisiä Länsipohjassa, meilläkin se on. Meidän pitää aina välillä ottaa se esille, että miten me ollaan, ja huomioihan se. Sitten toinen asia on, että kun meillä on itse ollut nyt viimeiset 5 vuotta lasten ja nuorisopsykiatrian poliklinikalla, niin ne hoitokäytännöt, että niin kuin me kaikki tiedämme, että psykiatriassa on tämmöistä valtataistelua, onko se yksilöterapia, perheterapia, mitä terapia, ja nythän on niitä terapiasuuntauksiakin on markkinoilla niin paljon, että ei perässä pysy. Niin kuitenkin miettiään tärkeänä sen, että aina se, missä se lapsen arki on, niin sinnehän se pitäisi kohdistaa se apu. Että ei, niin kuin ajattelin, että kun on paljon semmoisia lasten psykiatria, että siellä tutkitaan ja arvioidaan ja testataan, ja sitten lapsi lähetetään johonkin yksilöterapiaan, taideterapiaan, musiikkiterapiaan, ja perhe jää. Ja niin kuin itselläkin on ihan hyviä esimerkkejä siitä, että lapsi on ollut esimerkiksi 3 vuotta yksilöterapiassa ja terapia loppuu, lapsi on 14-vuotias. Perhe on ihan hajallaan. Ja siellä ei ole missään vaiheessa perhettä hoidettu. Että jotenkin mä ajattelen näin, että meidän pitäisi ymmärtää se, että jos lapsilla ja nuorilla on ongelmaa, niin mennään sinne, missä se lapsi on sen arjen. Se mistä se tulee kouluun. Tietenkin koulukin on tärkeä, mutta että se perhe. Ja sitten siihen haluan myös niin kuin sanoa, että kun sitten lapsi joutuu sijoitukseen, ja monestihan siellä on vakavat traumat takana, ja sekin pitää muistaa, että niin kuin vanhemmat, jotka on traumatisoituneita, niin se traumahan saattaa ja siirtyy sukupolvelta toiselle. Että myös niiden lasten ja nuorten vanhemmat, nekin on traumatisoituneita. Ja sitten kun tämä lapsi joutuu sinne hoitokotiin, lastenkotiin, nuorisokotiin, millä nimellä kulkeekin, niin pitää muistaa se, että se on erittäin niin kuin haavoittunut ja traumatisoitunut. Saattaa todellakin olla 5-16 paikkaa ja sijoitusta ja monenlaista kokousta. Niin jos se lapsi ja nuori käyttäytyy siellä aggressiivisesti, niin ei se siellä psykiatriassa sen kummemmaksi tule. Se on se lapsen perhe, on se nuorisokoti, se missä se lapsen arki ja nuoren arki on. Eli minä ajattelen näin, että kun on jossakin nuorisokoille ja alkaa huonosti ja kummallisesti käyttäytymään, niin se apu pitää viedä sinne nuorisokotiin. Ja ne hoitohenkilökunta siellä koutsata ymmärtämään, että se lapsi ikään kuin varmaan oirehti ehkä niitä kotiympyröitä ja niitä vuorovaikutussuhteita, mitä siellä missäkin hoitopaikassa on. Ja sekin tosiaan pitää muistaa, että Seikkula Jaakkohan on lähtenyt tätä dialogisuutta tutkimaan aikanaan tutkimalla meidän tapaa tehdä työtä. Miten me työntekijät kohtelemme ja puhumme asiakkaille? Ja mikä on sinusta terapeuttista vuorovaikutusta? Niin ihan samalla lailla mä ajattelen, että jos perhe otetaan ja perhe pitää ottaa mukaan, kun lapsi ja nuori oirehtiin, mutta että myös siellä lasten poissa ja poissa, missä lapsi on, niin on kauhean tärkeää, että se työntekijä myös tulee.
että jotenkin tulee se ymmärrys sen lapsen käyttäytymistä. Että se vastakkainasettelu, niin kun ajatellaan, että meillä psykiatrialla on joku viisasten kivi tai joku sauva, millä me saadaan nuori käyttäytymään paremmin, niin ei meillä semmoista ole. Eikä ole mitään järkeä niin kun tumpata lääkkeitä käyttöön. Että kyllä se on semmoisen ymmärryksen löytäminen. Ja sitten, että kun nuori on traumatisoitunut, niin se vakauttaminenhan siinä on tärkeää. Ei se nuori ala puhumaan, että kerro mulle, että mitä kaikkia sulla on ollut kauheuksia siellä kotona. Se saattaa vuosien päästä, 20-30 vuoden iässä vasta lähteä kertomaan, kuinka ikävää ja surullista hän on ollut siellä kotona, mitä hän on ollut. Että tärkeintä on se pakkauttaminen ja se arki, että se arki siellä sujuu. Kiitos Riitta, tämä oli konkreettinen kiteytys tähän. Joo. Mutta Riitta sai tietää lounaalla, mutta pikkusen haluan nyt itse asiassa nostaa koulu vähän tämmöistä Pohjois-Pohjanmaan kuntaa. Voisiko ajatella, kun on kouluttajakoulutuksessa ollut mukana Selänteestä ja Oulun kaarassa, Selänteestä Johanna Kourula ja Kaisa Vuolukka sieltä Oulun kaarasta, niin nyt ihan extempore, haluaisitteko te kommentoida päivän saldoa? Käykää kommentoimassa ihan lyhyesti, pari minuuttia. Mitä haluatte tästä päivästä sanoa ja mitä haluatte kommentoida? Mitä meidän pitäisi muistaa tästä päivästä? Kiitoksia Kaima, Kaisa. Mä ajattelen, että Päivi piti hyvän puheenvuoron tuossa aamulla ja kiteytti jotenkin kivasti tämän systeemisen ajatuksen. Päivä on tosi mielenkiintoinen ja kyllä me tämän systeemisen äärellä lähdetään siellä Oulun kaarella sitten tammikuussa myöskin työskentelemään ja viemään sitä asiaa eteenpäin. Joo, että yhdessä miettimällä, pohtimalla, tekemällä, kokeilemalla, niin löytyy sellainen uudenlainen lastensuojelun tekemisen tapa. Kiitos. Kiitos. Oliko joku kommentti siellä jossain? No niin, me ei valitettavasti saatu somatiikan puolelta tänne lääkäriä paikalla, vaikka kovasti hän oli kiinnostunut, mutta lähetti meille viestiä. Mä en voi lukea omana kommenttipuheenvuorona tämän. Eli Valmarin Pekka Lapin sairaanhoitopiiristä. Hei, en valitettavasti pääse tulemaan ja muutkin kynnelle kykenevät ovat kiinni. Erikoissairaanhoidon näkökulmasta mieleen tulee näin yhtäkkiä terveisinä pari ajatusta. Lastensuojelussa tehdään haastavaa ja arvokasta työtä. Tarpeet ovat lisääntymässä, työtä arvostetaan täällä. Osaamatta nyt taustajuttuja lukematta vastata mihinkään kysymykseen, tuntuu, että alueellista vaihtelua on ollut aika lailla. Kaikki palvelua tarvitsevat eivät ole olleet tasapuolisesti sen piirissä. Täällä erikoissairaanhoidon puolella ilmoittamiskynnys on madaltunut, kuten pitääkin. Joskus tosin huolta on koettu siitä, miten lastensuojelu ehtii vastaamaan kaikkeen. Ilmoituksen koettu merkitys on ikään kuin ehkä laskenut. En tiedä, voisiko yhteistyöhön liittyä jonkinlainen palautteen saanti, jos se olisi vaivatta mahdollista, vai kieltääkö tietosuoja tai tekeekö byrokratia sen turhan työlääksi. Tulevaisuutta ajatellen voisin miettiä sitä. Se voisi tukea ilmoitusten sisällön ja tähtäyspisteen tarkentamista. Samoin varmaan kuntien välisten erojen vähentymisen myötä käsityksemme täällä tarkentuvat. Juuri nyt yhteistyömme lasten ja nuorisopsykiatristen toimijoiden kanssa on kohenemassa somaattisten tautien hoidon laiminlyöntien käsittelyssä. Diabeetikkoja tämä tulee auttamaan, jokunen on lastensuojelunkin asiakas. Jos meillä paineet, suluissa, erikoislääkäripula ynnä muu sellainen, helpottavat, voisi joskus myöhemmin ottaa yhteistyön syvemmin teemaksi. Tämä oli tosiaan Valmari Pekka. Joo. Olisiko vielä kommentteja ennen kuin lähdetään vetämään päivää yhteen ja sopimaan vähän jatkosta?
Joo, ootteko kirjoittanut nimiä tähän osallistujalistaan? Me tarvitaan tietenkin ehdottomasti kaikkien nimet tänne, niin hei, ennen kuin poistutte, niin käykää täällä eturivissä vaikka kirjoittaa, tai siellä takarivissä, tai missä rivissä nyt ikinä, never ever. Mutta laittakaa nimet listaan, niin saadaan kaikkien osallistujien yhteystiedot, niin jos me lähetetään vielä teille postia, niin sitäkin varten, mutta myös sitten rahoittajakin varten. Lähdetäänkö me päivässä eteenpäin? Jos ei näihin kommentteihin lisää kommentteja, niin ehkä sitten lähdetään pikkuhiljaa vetämään yhteen. Pyydänkin tänne sitten Päivin ja tuleeko Jaana ja oliko Teijäkin vielä? Joo, miten tästä eteenpäin? Olkaapa hyvä. Tämä on mun mielestä ollut tosi hieno päivä ja tosi hienoa, että on niin monesta suunnasta tullut kommentteja. Ja mun mielestä tässä tapahtunut jotain sellaista, mitä vähän odotinkin, kun tänne tulin, eli tätä dialogisen työotteen ja tämän systeemisen tämmöistä sillottamista ja sen sukulaisuuden huomaamista, ja jotenkin siitä on tosi hyvä lähteä eteenpäin, että ainakin yhtenä kommenttina. Mutta sitten voisin kertoa sellaisesta, että nythän me ei olla vielä sillä tavalla varsinaisesti näitä maakuntien lastensuojelun kehittäjiä verkostoitu valtakunnallisesti, mutta sellaiseen työhön ollaan nyt ryhtymässä. Eli meillä tulee ensi vuonna sitten, on jo kalenteroitu 5 tällaista lastensuojelun kehittäjäverkostopäivää, ja ne on vähän erityyppisiä päiviä kuin nämä yhteiskehittämispäivät, eli sinne haetaan ihan vain pari niin kuin lastensuojelun LAPE-avainkehittäjä per maakunta, ikään kuin sitten jakamaan tietoa siitä, että miten nämä sekä avoitta sijaishuollon kehittämisasiat etenee maakunnissa, ja tavallaan jakamaan sitä tietoa. Ja sitten tämän verkoston tueksi meillä on perustettu THL semmoinen niin sanottu lastensuojelun sisältöryhmä, ja siellä me ollaan jo mietitty hyvin paljon näitä samoja asioita, mitä te olitte tästä mallinnuksesta löytäneet, että miten jotenkin pitäisi vielä mennä eteenpäin. Ja semmoisia ajatuksia, mitä meillä on siellä tullut, niin on se, että meidän pitää vielä yrittää paikantaa tätä systeemisen työotteen suhdetta siihen lastensuojelun ikään kuin myös sen lainsäädännön määrittelemään asiakasprosessiin ja miettiä sitä, että mitä on systeemisyys lastensuojeluilmoitusten käsittelyssä, mitä on systeemisyys palvelutarpeen arvioinnin tekemisessä ja mitä se on huostaanottoprosessissa ja niin edelleen. Ja sitten meillä on kyllä hyvin tärkeää niin kun yrittää miettiä eteenpäin vielä sitä systeemisyyttä niissä moniammatillisissa kohtaamisissa, että se itse asiassa on varmaan jäänyt siis sekä siinä mallinnuksessa että tuolla meidän kouluttajakoulutuksessa vielä vähän auki. Se on tietysti se integraation teema hankala, kun koko järjestelmä on liikkeessä. Mutta näitä ollaan niin kuin jatkamassa kovasti. Ja sitten tuo lastensuojelu ja psykiatrian yhteisen auttamisorientaation tarve, niin se on aivan hirveän tärkeää. Ja nyt viikonloppuna on virinnyt mielenkiintoinen somekeskustelu tämmöisestä, kun maailmalla vaikuttaa tämmöinen recovery movement. Eli sellainen mielenterveyspalveluissa syntynyt niin kuin liike, jossa ei ajatellakaan sairauskeskeisesti, vaan ihmis- ja toipumiskeskeisesti. Ja jotenkin ajatellaan, että ihmisellä on hirveän paljon muuta elämää, vaikka hän olisikin sairas. Ja siellä kuulosti olevan tosi paljon semmoisia yhtymäpintoja siihen, miten sosiaalityössä on jo pitkään ajateltu perheiden auttamisesta, että pitää etsiä myös näitä ikään kuin tällaisia terveydenhuollon perinteitä, joiden kautta olisi vähän lyhyempi matka sillottaa tätä niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon välistä ikään kuin kuilua, tai onko siellä sitten aina kuilukaan, mutta jonkinlainen ero kuitenkin. Minusta oli hirveän kiva, kun Boxterin edustaja sanoi, että palvelua ei tuoteta, ja se on ihan hirveän systeeminen ajatus. Siis palvelu tavallaan sitä ei tuoteta, eikä palvelu ole valmiina jossain, vaan se rakennetaan yhdessä perheenjäseniä kuulle, niin kuin aina tilanteen mukaan se joskus sen pitää olla. Ja mä oon ymmärtänyt, että Keropu täällä tällainen tapa ajatella palvelusta on ollut yksi niin kuin hienon onnistumisen ydin. No sitten täällä ollaan puhuttu tästä riskistä, että terapeuttisuus, että vaarantaako sen suojelun tavoitteen. Ja tämä teema oli meillä tosi paljon tuolla kouluttajakoulutuksessa esillä. Se niin kuin mietitytti siellä
saatiin kouluttajien kautta kuulla, että se mietityttää näitä pilotointiin lähteviä työntekijöitä, mutta täällä sitten tuotettiin semmoinen pieni aineisto tästä asiasta, ja täällä on muun muassa tämmöinen sitaatti sitten yhdeltä kouluttajalta, että itse koen, että lasten vastentahtoistenkin sijoitusten jälkeen työskentely asiakasperheiden kanssa sujuisi paremmassa yhteistyössä, jos perheen kanssa olisi koko asiakkuusprosessin ajan pystytty työskentelemään tiiviisti terapeuttisella otteella. Tuolloin asiakkaan kanssa olisi aidosti ollut aikaa käydä läpi muutostarpeita ja voimavaroja. Ja jotenkin siellä meidän koulutuksessa kyllä syntyi hirveän vahvasti sellainen näkökulma, että siitä suojelun tavoitteista ei missään tapauksessa tarvitse sen terapeuttisen otteen takia luopua, tai se ei sitä ikään kuin uhkaa. Mutta täytyy tietysti tavallaan tehdä asiakkaalle ja itselleen selväksi, että työskentelee sillä terapeuttisella otteella tietystä roolista ja tietystä perustehtävästä, eli siitä lapsen suojelutehtävästä käsiin. Eli kun vaan pitää sitten jotenkin asiat selkeänä mielessä, niin ei ehkä asetu sillä tavalla uhkaus toisille. Noista mä sanoinkin noista kehittäjäverkostosta. Mä en tiedä, onko näitä päiviä tässä nyt tälleen suullisesti pointtia listata, että nämä toki tulee, mutta mä nyt voin nopeasti sanoa, että kehittäjäverkostotapaamisia on sovittu 31. tammikuuta, 7.3., 3.5., 27.9. ja en tiedä, pidetäänkö sitten vielä marraskuussa. Ja nämä yhteiskehittämispäivät jatkuu, mutta me ei ihan vielä tiedetä sitä alueellista organisoitumista. THL ja osaamiskeskukset suunnittelee näitä yhteiskehittämispäiviä tammikuun alussa. Oliko minulla vielä jotain muuta sanottu? Eipä oikeastaan, että tämä on ollut tosi kiinnostava ja niin kuin taas ihan uudenlainen päivä ja niin antanut kyllä tähän systeemisen mallin kehittämiseen vielä lisää aineksia. Kiitoksia. Joo, tosiaan kiitos omasta puolesta myös. Mä oon tosi iloinen, että täällä on näitä laajalta alueelta toimijoita läsnä. Ja tuosta, että mitä jatkossa, niin lyhyesti vain sen verran, että me ollaan nyt suunniteltu Pohjois-Pohjanmaan LAPE-hankkeen kanssa tämmöistä systeemisen orientaation koulutusta, joka tulisi sitten, jos ne voisi osallistua sivistystoimesta ja terveydenhuollosta ja sosiaalipuolen toimijoita. Eli kaikki ihan kuntien peruspalveluista lähtien. Et me ei haluta, että lastensuojelu on mikään yksinäinen saareke, jota kehitetään, vaan että tätä systeemistä ajattelutapaa, että mitä se tarkoittaa niin kuin laajemman auttamisverkoston kannalta. Niin tämmöistä koulutusta ollaan suunnittelemassa. Jos muuta piti mainita vielä. Kyllä, kyllä. Mäpä annan Jaanalle puheenvuoron. Joo, eli mietittiin sitä, että olisi varmaan aiheellista tuossa ehkä vuoden päästä syksyllä. Joo, niin pitää siinä syyskuulla. Me mietittiin vähän jo itse asiassa tuossa paikkaakin, että mahdollisesti vaikka Torniossa, niin että olisi kaikilla tosiasiassa lyhyt tai pitkä matka, miten sen haluaa. Eli tavallaan, että jos saadaan se koulutus ensin toteutettua niin, että jotenkin meillä tulisi semmoinen, että puhutaan systeemisestä, niin meillä olisi jollain lailla yhteinen ymmärrys siitä, että mistä me oikeasti puhutaan. Ollaan sitten missä palvelussa tahansa. Ja sen kaltaista vähän yleisemmän tason koulutusta ja koulutuspäiviä mietitään. Ja sitten sen jälkeen vielä nähdään, miten nämä meidän pilotit, tuolla Pohjois-Pohjanmaalla meillä on kaksi pilottia, että päästään jotenkin niistä kokemuksista kuulemaan enemmän ja jotenkin, että mitä se myös ehkä vähän jo sitä ajatusta, että mitä se tarkoittaa sitten meidän kahden maakunnan niin kuin konkreettisina tekoina siellä arjessa, miten ne palvelut on muuttunut. No, niin, kuultiin miten edetään. Eli tulee maakunnista asiantuntijoita tuonne valtakunnallisiin työryhmiin ja sitten miten me täällä Pohjois-Pohjanmaan ja Lapin alueella edetään. Hyvä. Nyt on varmaan ministeriön loppusanojen aika, eli Mario, ole hyvä. Se aikataulu kiriytyikin sitten tähän. Puhuin, että mä en sinällään tarvitse nyt enää 20 minuuttia tähän pitkän pätkän puhuja tuossa aikaisemmin. Mutta on kyllä samaa mieltä, että tosi hyvä päivä myöskin minun mielestä ja paljon keskustelua ja oli tietysti niin kuin tälle ministeriön näkökulmasta erityisen mukavaa kuulla noita teidän käytännön esimerkkejä ja siihen kyllä kannustaisin jatkossakin, että kun teiltä
tulee hyviä tuotoksia, niin kannustan siihen, että yrittäkää saada niistä myöskin juttuja läpi paikallisiin lehtiin ja myöskin valtakunnallisiin ja vinkatkaa niistä myöskin meille. Me mielellään levitetään niitä eteenpäin, koska tiedän, että ne on myöskin kysyttyä tuolla muualla. Mielellään otetaan oppia niistä hyvistä kuvauksista ja tuotoksista, mitä syntyy. Se olisi tämmöinen paino pieni toive, että olkaa ylpeitä omasta tekemisestänne ja tuokaa sitä esille. Ja niin, myöskin sovitte, että Päivi kertoi tuossa konkreettisesti noita steppejä, mitä meillä on, että sitten tietenkin lastensuojelun osalta tulee niitä sijaishuollon kehittämisen verkostoja ja erityisesti sijaishuollon valvonnan osio meillä nyt pyörähtää vahvemmin eteenpäin, että siinä on itse asiassa huomenna valtakunnallinen aluehallintovirasto ja Valviran ja meidän ja THL:n yhteiskokous oli jo alueiden kehittäjien kokous takana ja seuraava steppi on varmaan sitten näiden kaikkien yhteinen päivä tuossa ensi vuoden puolella. Mutta niistä sitten myöhemmin ja todella niistä erityispalveluiden muista kehittämisistä kanssa tulee sitten kyllä lisätietoja myöhemmin. Vielä muistuttelen myöskin siitä yhdyspinta työstä, siitä selvityshenkilöiden työstä, että sieltä raporttia on varmasti luvassa sitten tuossa tammikuun puolella, kun se työ vielä jatkuu, mutta näin odotetusti. Mutta oikein hyvä toivottua, kiva, että päästiin mekin vähän lunta näkevään täällä. Se ilahduttaa. Kiitos. Joo, kiitos. Ennen kuin kiitän tästä päivästä, niin haluaako joku vielä kommentoida tai antaa meille vinkkejä, miten meidän pitäisi edetä? Onko veturilaisilla, Annilla ja Niinalla, meille vinkkejä? Entä Rudolfilla? Ei tässä vaiheessa. Niin, että ottaa vaan reippaasti mukaan työskentelykokemusasiantuntijoita rohkeasti vaan mukaan, että kuuntelee, että mitä niillä on oikeasti sanottavaa. Juuri näin. Sieltä virkeni vielä seuraava. Ole hyvä. Tuosta heräsi semmoinen kysymys vielä, että kun te otitte siinä aiemmin esille, että toivoisitte, että kokemusasiantuntijatkin sais näistä päivistä jotakin, niin mitä se semmoinen... Mitä te toivoisitte tai mikä se, olisiko jotain esimerkkejä, että mikä olisi semmoinen Päivi ja Antti, mitä sitten te toivoisitte, että te saisi? Kun me ollaan saanut teiltä varmasti niin kuin aika paljon. No, jotenkin siis se semmoinen, että siitä päivästä jää hyvää mieli ja just sitä, että luodaan ne puitteet sille, että on helppo olla sellaisenkin kokemusasiantuntijan, joka on vaikka ensi kertaa. Ja kyllä minun sanoo, että kyllähän se ruoka on aina semmoinen, että siitä tulee hyvä mieli. Armeijakin marssii vatsallaan. Ja kyllä minulla itsellä tulee sillä on just se, että on niin kuin kunnioittaa esimerkiksi jos itsekin kertoo omaa kokemusta tai muuta vastaavaa sen, että ottaa niin kuin sinne tavallaan työskentelyyn ja aidosti kuuntelee sen ja kunnioittaa tavallaan sitä toisen kokemusta, niin se on tavallaan varmasti se semmoinen oikeasti tosi kova ampi. Varmasti jokaiselle kokemusasiantuntijalle. Joo, mä haluan vielä sanoa, että tässä meidän ensi vuoden työskentelyssä, tässä sisältöryhmä- ja kehittäjäverkostotyöskentelyssä, niin meillä perustetaan tämmöinen kokemusasiantuntijapaneeli sekä nuorille että vanhemmille. Valtakunnallinen sitä vanhempien ryhmää pyörittää Mareena Heinonen ja nuorten Minna Kallio. Ja me ollaan ajateltu, että ensi vuonna tämän lastensuojelun kehittämisen semmoinen läpileikkaava teema alkuvuodesta on just tämä osallisuus- ja kokemusasiantuntijoiden mukaan ottaminen. Ja aiotaan tehdä kaikille LAPE-hankkeille semmoinen kysely, joka menee siis mahdollisesti sekä hanketyöntekijöiden kautta että kokemusasiantuntijoiden kautta ja kysytään siitä, että minkälaisia kokemuksia on tästä ikään kuin mukaan pääsemisestä tähän hanketyöhön, että me halutaan siitä myös tietoa ja sillä tavalla
otetaan vakavasti myös tuolla meidän päässä tämä niin kuin kokemusasiantuntijoiden mukaan. Joo, ja ihan lyhyesti vielä haluan muistuttaa siitä, että meillä on tällä hetkellä menossa valtavan paljon erilaista muutosta ilmassa. Ja lukuisa määrä viranhaltijoita tekee otona paljon tätä kehittämistyötä. Ja siinä välillä saattaa tulla semmoista väsymistä, turhautumista ja kaikkia muita lieveilmiöitä. Että täytyy niin kuin tässä muutostyössä myöskin olla sitten tavallaan armollinen itselle, että kaikkea ei tarvitse tapahtua hetkessä sitä muutosta. Ja täytyy huolehtia myöskin sitä omasta hyvinvoinnista ja jaksamista tässä kaiken myrskyn keskellä. Joo, kiitos Harri, tuo oli myös hyvä huomio. Mutta tässä vaiheessa minä oikeasti kiitän Rudolfia ja Annia ja Niinaa. Kiitos, kun tulitte sieltä pitkän matkan takaa tänne. Oli tosi mukava tavata teidät. Tässä vaiheessa kiitos tästä päivästä ja toivottavasti ne yhteystiedot on siellä täällä meidän lapulla. Jos ei ole, niin käykää vielä laittamassa, niin saatte sitten postia ja postia myös jatkoasioista. Kiitos ja oikein hyvää kotimatkaa kaikille.